Täällä on tommonen lelu. Kuvaatko? Innostutko siitä? Innostutko? Sä oot kuulemma käynyt leikkimässä. Et oo kuulemma käynyt. Nyt katsotaan mitä tässä tapahtuu. Mitä tässä tapahtuu? Tuu vähän irti ihmisistä tänne. Kato. Kato, kato, kato. Oho! Se on täällä. Kato! Kato, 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 kato. Ui! Se on täällä. Se on täällä. Oi, sinähän innostut. Se on täällä. Se on täällä. Ui, mahoton. Ui, mahoton. Oi, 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 kato. Ui, se on täällä. Oi, mahoton. Tästä on vähän vaikea saada kiinni. Oi, mahoton. Oi, kato. Oi, kun se on ihan kehussa. Vau! Se otti kyllä tiukan otteen. Se otti tiukan otteen. Hyvä, huomatkaa miten hellästä puristan tosta. Hyvä. Koska tässä oli nyt haaste se, että se ei vedä. Nyt se on vetänyt jo 2 kertaa, se on paikalla. Oi, hieno! Nyt mä puristin jo pikkusen kovempaa, niin se veti. Tules näyttämään. Tule näyttämään, katsoa. Tule näyttämään, mikä sulla on. Seisot itse paikalla. Oho. Hop. Oi, ku hieno. Taistellaan, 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 taistellaan. Oi, mä ootan. Oi! Hyvä. Nyt sun pitäis nostaa ylös. Oi, ku hieno. Hyvä. Ja kehut saa kantaa. Hyvä. Kelaat sen itses viereen. Otat melun pois ja heität se mulle ja jäät paikoille. Ei anneta se pitää liikaa kauaa sitä. Me muistetaan, että se on sitä laskevaa toimintaa. Me halutaan nostattaa. Täällä. Ui, ui, katso. Se on täällä. Ui, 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 ui. Ha, se on täällä. No kato. Se on täällä. Oi, mahoton sentään. Se on täällä. Se on täällä. Ui, se on täällä. Oi, mahoton. Oi, nythän se tuli kuin selkäpönttö. Hyvä. Eläkää makaile. Oi, ku hieno. Hyvä. Tule näyttää. Tule minulle näyttämään. Minkä sinä nappasit sieltä? Hyvä, nyt meni jalka pahasti. No niin, hyvä. Sinähän otit sen. Oi, mahoton. Hop, oi. Hop. Oh, hyvä. On se ylös sieltä. No justiis. Hieno. Oi, ja nyt kehut. Hyvä. Sit kelaat itses viereen. Ja heität sen taas mulle. Lelu karkaa! Lelu karkaa! Lelu karkaa! Oi, kato! Ui! Se on täällä! Se on täällä näin! Kato nyt ihmeessä! Täällä se on! Ui! Ut! Hyvä! Täällä! Oi! Oi! Mahot! Hyvä! Oi! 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 Ku hyvä! Noin, nyt sä huomaat, se vetää jo aika voimakkaasti. Oi! Oi, miten hieno! Ui! Se karkaa! Se karkaa! Se karkaa! Ui!